Tervetuloa Sport Kalpaottelun lehdistötilaisuuteen. Paikalla päävalmentajat Sami Kapanen ja Tomek Valtonen. Aloitetaan ensin valmentajilta kommentit nähdystä pelistä. Sami Kapanen voi aloittaa. Meiltä kokonaisvaltaisesti melko hyvä peli. Saatiin tuohon noin ensimmäiset kaksi maaliin niin hyvällä ajoituksella aina erien loppuvaiheelle. Kyllä tuo kolmannen alku, niin se oli kuitenkin sellainen, että me ei oltu ihan oikeassa asiassa kiinni. Sportti oli vahva se eka 80 minuuttia tuossa kolmannen erän alussa. Me käytiin jo yhdellä katkolla keskustelua, että otetaanko aika lisää ja pysäytetään momentumia. Päädyttiin, että ei oteta sitä, anneta sitä kautta ehkä sellaista vihiä, että ollaan pikkasen sillassaan. Että se ei ollut missään nimessä helppo. Vika kymppi päästiin taas vähän selkeämmin asioihin kiinni, puristettiin, pidettiin yksinkertaisempana ja vältyttiin isommilta ongelmilta, mutta kyllä meillä niin kun haastavilla hetkillä niin maalivahtipeli niin toimii tällä hetkellä todella hyvin, varsinkin Hovinen nyt vieraissa niin pelaa ihan uskomaton kiekkoa ja on niin kun meillä ollut avain näihin voittoihin. Kiitoksia. Sitten Tomek Valtonen. Joo, Kalpa vei kahta ekaa erää ihan täysin. Me ei olla niin huonoja, miltä me näytettiin kaksi erää, mutta meillä on mentaalipuolen kanssa luonnollisesti, koska kolmanteen erään me tultiin se alku tosi hyvin, kun tietyllä tavalla lyötiin oliin ja vähät välitettiin tuloksesta. Penkki oli erinomainen, vaikka oli vaikea ilta. Mutta niin kuin sanoin, kaksi erää Kalpa ihan omaa luokkaa ja kolmannen erään alku oli sitten meidän, se oli meidän hetki tulla lähemmäksi ja ei pysty siihen. Kalpalle kaikki kunnia voitosta. Kiitos. Kiitoksia. Sitten Merja voi esittää kysymyksiä. Harikaskerkko jatkaa. Valtonen, minkälaiset kommentit tuosta Brennin debutoinnista? Mun mielestä ei ole kahteen viikkoon ollut jäällä. Tänään veti eka reeni aamulla ja pelasi aika miehekkäästi. Toi sitä just mitä me haettiin häneltä ja varmaan tulee parantaa, kun saa jäätuntumaan ja hyvä pelaaja. Mika Pukkinen jatkoaika Joni Ikosen alkukaudesta. Mitä ajatuksia siitä? Vähän ollut haastavaa ainakin tuloksellisesti. Joni Ikonen pelaa tällä hetkellä todella hyvää kiekkoa ja Jonilla niin oli alkukausi ehkä haasteita niin kun sopeutuu liigapeleihin ja 20 vahvan elokuun esiintymisen jälkeen niin oli pikkasen haasteita päästä kiinni oikeisiin asioihin. Sanotaan, että viimeisen 12 peliä esimerkiksi niin on pelannut todella hyvää kiekkoa, ollut erittäin paljon maalipaikkoja. Puolustuksellisesti on ollut luotettava, hyvä, vahva kamppailussa, mutta se, että nuorelle miehelle, joka on tottunut tekemään vuosi toisen jälkeen tulosta ja paljon maaleja, niin se, että maalisarakin on vielä nollilla, niin se on henkisesti raskasta ja koitetaan auttaa ja pitää pinnalla. Mutta niin kuin tänäänkin näitte, niin ketju pelaa hyvin, se luo paikkaa, mutta se, että kun sieltä ei sitä onnistumista tuu, niin onhan se turhauttavaa hänelle itselleen. Mutta meillä on hyvin vahva usko hänen kehitykseen ja antaa meille jo tällä hetkellä paljon pelaajana. Timo Kankaanpää, Ilta-Sanomat, Valtoselta olisin kysynyt, siellä oli Hanin päädyssä vähän lakanaa koskien teikäläisen asemaa, niin miten se kommentoi sitä lakanaa? No mitäs kommentoitavaa mulla siihen on? Ei mulla mitään kommentoitavaa. Lehdistötilaisuus on päättynyt. Kiitos. Kiitos. Ei samoin.